sit käydä läpi meikäläisen toistaiseksi haastavi sienitrippi. Eli joulunauti sienitrippi. Annos oli 4,2 grammaa PES Amazonian, eli se ei ole mikään maailman vahvin lajike. Itse asiassa keskiverto on vähän miedompi, niin ajattelin, että kestää se ihan hyvin ja en ajatellut, että se vetää noin syvälle meikäläisen. Ja set ja setting oli kunnossa, mä olin siivonnut kämpää ja kaikin puoli hyvä fiilis ja näin poispäin lukuun ottamatta sitä, että mä olin sairastunut viikkoa aikaisemmin eturauhastulehdukseen. Eli mulla oli niin kuin akuutti vaihe eturauhastulehduksesta, eli aikamoiset säryt tuolla alueella oli ja kaiken näköisiä tuntemuksia alaselässä, jaloissa, nivusissa, joka puolella sillä alueella. Ja ajattelin, että helkkareet sienet yleensä nostaa vähän pintaan kaikki noita, kun se herkistää noille fyysisille tuntemuksille. Osasi odottaa, että ne vähän siitä kovenee ja siitä eturauhastulehduksesta huolimatta mä päätin silti ottaa ne sienet. Toivoin vaan, että se ei hirveän pahasti siellä tunnu. Ja otin sienet aika pitkälti senkin takia, että oli jouluaatto ja mulla on tapana jouluna ottaa sienitrippiä. Mä olin odottanut nimenomaista lajikettakin, koska siinä oli vähän sellainen fiilis tuosta Amazonian kupesiksestä, että sillä pääsee johonkin. Siinä on jotain merkittävää, jotain tällaista. Mä osaan oikein selittää, että minkä takia se tuntui siltä. Intuitiivisesti oli, silloin kun se lajikkeen löysi, niin arvasin, että sitä pitää ottaa vaan pelkästään. Että yleensähän mä sekoitan eri lajikkeita, kokeilen niitä eri kombinaatioita, mutta tällä kertaa halusin ottaa puhtaasti Amazonin tripin, että aukeisi niinku juttuja. Keitin teetä niistä, teen nammarin suhteellisen äkkiä ja se lähti aika nopeasti toimii. Ensin tuli ihan vitun voimakas pahoinvointi. Seinät alkoi pyörimään ja vaihtaa väriä ja oli helvetin voimakas pahoinvointi siinä. Nousin ylös siitä ja aloin tanssimaan. Mä jostain syystä ajattelin, että mun pitää tanssia. Ja siinä tanssiessa sitten niin seinät suli ympäriltä ja sellaisia tosi maagisen näköisiä sellaisia, tavallaan niin kuin erikoistehosteita sellaisia, niin kuin, mitä ei tule ihan pienillä annoksilla siellä, niin mä osaan oikein selittää, mutta silleen niin kuin vaihtaa sellaisissa uskomattomissa väreissä väriä koko ajan, tavallaan sellaisia pikseleitä, mitä ei tule vaikka jollain 3 grammalla. Todella taajanomaisen näköistä ja tuntuu, että niin kuin katosin tosi syvälle. Ja siinä vaiheessa mulla alkoi ne eturauhas vaivat niin kuin korostua tosi paljon. Tuntui yhtäkkiä 10 kertaa voimakkaammalta ja alkoi olla niin kuin sen takia jo tosi vaikea olo. Ja siinä tuli se viimeinen aalto, sellainen, missä tuntui, että niin kuin pää kirjaimellisesti aukeaa. Ja siitä tulee yksi tällainen ylimääräinen hologrammikerros tänne niin kuin olevaisuuteen. Ja sinne asti mä oon päässyt tuollaisilla 4,5 grammaa annoksilla niin kuin ennenkin. Et se nyt ei siinä mielessä ollut niin poikkeuksellista, mutta se oli kuitenkin pelottava. Mä jostain syystä pelästyin sitä fiilistä, kun siinä on sellainen fiilis, että on hirveän alttiina kaikelle, kun se pää aukeaa kokonaan. Ja mulla on aikaisemmin se kannabis laukassut niitä vanhoja psykooseita ja tuntemuksia tällaisia. Mä olin niitä saanut jo vähän selvitetty tuossa. Niin kun se pää aukeaa, mua pelotti ihan helvetisti, että sieltä jotain saattaa hyökätä. Mä en niin kuin osannut yhdistää vielä, että ne on niitä vanhoja pelkoja, ne on niitä kannabiksen pintaan tuomia juttuja. Ja alkoi niin kuin
koskemaan todella paljon samaan aikaan tuonne nivusiin ja sukuelimiin. Oli eturauhas vaivas todella paljon ja hirveä kusihätäkin nousi siinä. Ja mä menin kuselle. Mä en saanut kustua millään. Se kipu vaan yltyi ja sattui ihan vitun paljon. Aika jotenkin hidastui ensin. Sitten se pysähtyi kokonaan. Aika tavallaan menetti merkityksensä ja sitten tuntui vaan, että mä oon aina ollut siinä vessanpöntön eessä hirveissä tuskissa ja kivuissa. Ja mä niinku sen verran tiedostin, että mun pitää nyt oppia kusemaan, että mun pitää opetella, miten kustaa. Ja mä kävin mun mielessä sen hyvin yksityiskohtaisesti sen prosessin läpi. Se kipu ylety samaan aikaan ja mä sattui todella paljon. Aika oli tosiaan pysähtynyt ja mun mielessä mä kävin yksityiskohtaisesti kaikki niin kuin virtsarako ja kaikki tollaset niin kuin ne eri osaset ja mitä siellä sisällä näkyy. Tällä lailla. Se on ihmeellistä, että mieli pystyy niin kuin toimimaan edes tuolla lailla. Että en mä tiedä, miltä noin mun elimet näyttää sisältäpäin, mutta silti mun mieli pilkkoi ne ihan täydellisiä osia. Sitten mä kiinnitin aina huomioon yhteen osaan ja sitten sen seuraavan osan toimimaan ja näin poispäin. Jossain vaiheessa mä sitten sain kustua, sieltä tuli muutama tippa verta tälleen ja mä ajattelin, että ei vittu, että mä kusen verta. Ja sain sitten rakon tyhjennettyä, aika alkoi muuttua normaalimmaksi. Ja mietin vaan, että jos ei olisi ollut sellaista vahvaa tarkoituksen tunnetta koko ajan siinä, niin mä olisin varmaan se on tai jotain, mutta niin tai näin, mä sain sen homma hoidettua ja trippi jatkui siinä ja kaikki muuttui hyväksi vähäksi aikaa. Tyttöystävä tuli vastaan siinä ja mä otin hänet syleilyyn ja siinä taas aika tavallaan kadotti merkityksensä ja mä jäin sellaisia niin kuin elämänkukkia ja tällaisia fraktaaleita niin kuin tuijottaa mielen sisällä ja tuntui, että niin kuin meidän mielet tavallaan yhdistyi ja seistiin vaan tuossa olohuoneessa ja se oli niin kuin sellainen tosi hyvä hetki ja unohtui kokonaan se äskeinen helvetti, minkä mä olin siellä vessassa käynyt läpi. Eläimet tuli muistuttaa meikäläistä olemassaolostaan ja kissa pomppasi syliin ja sen kanssa vietin aika kivoja hetkiä siinä ja kaikki oli taas todella hyviä ja musiikki oli hyvää ja ei enää koskenut niin paljon tuonne alakertaan, kun oli onnistunut siinä vessassa käynnissä ja näin poispäin. Siinä meni ihan hyvin jonkun varmaan puoli tuntia, tuntikin ehkä. Ja sitten oltiin sohvalla. Mä olin ihan omassa maailmassa ja aivan yhtäkkiä varoittamatta. Mulla alkoi koskea tänne niin kuin kolmannen silmän kohdalle, eli vähän niin kuin nenästä ylöspäin tähän silmiä tuonne sisälle, tuonne taakse ja siihen tuli sellainen satanamoinen kipu ja seuraavaksi sellaiset neulat tunkeutui mun silmistä ja nenäonteloista, silmäonteloista niin kuin sisään ja niin kuin pisti mua joka puolelle ja tuntui, että ne kerääntyi tuonne pään sisään. Tavallaan että mä olin pelännyt nimenomaan että ne oli niin kuin huumeruiskun neuloja, värkkejä, että ne niin kuin kidutti mua ja mulla oli joskus ollut vähän jotain tollaista nuorempana, mitä kannabis oli laukassut. Sitten oli jäänyt sellaisia pakkoajatuksia, mitä mä en ollut sitten näköjään ikinä oikein kohdannut, että mä olin vaan tavallaan sietänyt sitä, niitä tuntemuksia tällaisia. Mutta nyt se pääsi ihan täysillä päälle ja tällä kertaa osasin ottaa sen silleen. Okei, että tämän on tarkoitus tapahtua ja anna tulla vaan kaikkea. Sitten mä aloin näkee niin kuin pään sisällä visuaaleja, lähinnä niin kuin huumeneuloja, ruiskuja, jotain ryynejä, kaikkea tuollaista niin kuin kamamaailmaan liittyvää ja
niin kuin rumaa ja inhottavaa sellaista. Ja samaan aikaan tuntuu, että ne neulat tunkeutui mun sisään, pään sisään. Ja mulla tuli sitten muutama takauma, tällaisia takaumia huumevuosilta, milloin oli joutunut kahnauksiin yksien rikollisten kanssa, jotka oli puhuttanut mulle velkaa. Mä en niille oikeasti mitään ollut velkaa, ne tavallaan niin kuin tuplas niitä kuitteja, mitä mä olin sinne vienyt, ja ihan täysin perusteettomia velkoja, ja kun en periaatteessa suostunut niitä maksamaan, niin nämä useampaa kertaa sitten pahoinpiteli meikäläisiä. Välillä hakkas metalliputkella ja kerran tuli mun kotiin ja laittoi revolveri ohimolle silloin, kun mun poika oli nukkumassa makuuhuoneessa. Kaikkea tällaista, niin oli sellainen tosi vahva niin kuin epäoikeudenmukaisuuden fiilis. Vittu, mitä paskaa mä oon joutunut kokemaan. Että silloin ei niin kuin vika oikeasti ollut mussa. Päällimmäisen oli se tunne, että miten väärin mua kohtaan oltiin tehty, niin mä nousin siitä sohvalta ja aloin tanssimaan. Tuntui niin kuin, että mä en niin kuin itse tanssi, vaan että korkeampi tai Jumala niin kuin liikkui mun kautta. Mä tuntui, että mä en tietoisesti liikkunut ollenkaan. Se vaan otti kiinni tälleen ja lähti liikuttaa meikäläistä. Ja mun mielessä mä kävin sellaisen niin kuin näytelmän läpi. Tai tuli sellaisena filminauhana niinku sitä mun elämää, sitä vaikeaa elämää, missä vittu yritin pärjätä vaan siellä huumemaailmassa. Juoksi muiden asioilla ja välillä sai ihan perusteetta turpaa ja kaikkea tollaista. Ja siinä oli sellainen fiilis, että vittu on kova äijä, että mä oon se kaiken jättänyt taakse ja selvinnyt sieltä maailmasta sekoamatta ja näin poispäin. Ja sitä kesti aika pitkään. Mä tanssin varmaan puoli tuntia tossa. Kävin sitä omaa elämää läpi. Se oli hyvin parantavaa ja hyvin kaunista ja hyvä kokemus. Ja siinä samalla tuli tavallaan tällaisia latauksia, että korkeampi kertoi mulle paljon asioita. Mä koin, että se oli Jumala ja se kertoi mulle kaikkea. Se kertoi mulle kaiken näköistä, että minkä takia mä oon täällä, minkä takia mä elän tätä elämää, miten mä oon tullut tänne, mikä on mun tarkoitus. Se kertoi mulle muun muassa Hortonin neurologiasta, että minkä takia mä sairastan sitä ja mistä se johtuu. Ja kuinka Hortonin neurologia on tavallaan suoraan Jumalan antama tauti, eli kun Jumala on niin kuin hermostossa. Se on sitä sähkövirtausta ja tällaista, niin Hortonin neurologia on niin kuin neurologinen sairaus, hermoston sairaus, mikä tuottaa käsittämättömän kovaa kipua tuonne toisen silmän taakse. Se vaan kertoo, että se on tavallaan sellainen niin kuin oireyhtymä. Kun hermostossa se on tämä elävä energia, se ei tavallaan tarkoituksella tee mitään, vaan se tekee yhteistyössä omien valintojen kanssa. Ja se on hyvin ikävä tauti, mikä pakottaa mut ruotuun niin sanotusti, pakottaa muuttaa niitä haitallisia elämäntapoja, pakotti mut lopettaa alkoholin, tupakoinnin, muun muassa tällaista. Kaikki tapahtuu tarkoituksesta, ei täällä kukaan turhaan kärsi, ja jos kärsii, niin se on hänen reittinsä, se vaan kuuluu mennä niin. Ja hän on ollut mikään hyvä tyyppi. Tosin ei täällä tarvitse tai kuulukaan olla mikään hyvä tyyppi, vaan elää sitä omaa elämää ja niitä omia haasteita käydä läpi. Ja mä oon elänyt lukemattomia elämiä, toinen toista paskempia elämiä. Ja itse tainnut sen niin kuin valita, ettei siinä niin kuin ole mitään sen kummallisempaa. Ja Jumala näkee mut sellaisena, kun mä oon hyväksyy sen täysin ja päinvastoin on ylpeä, että mä niin kuin pystyn siihen. Aikaisemmin ajattelin Jumalan niin kuin alkuna ja loppuna, että jos ajatellaan tätä kokemusta niin kuin simulaationa ja ajatellaan Jumalaa tänä simulaationa alkuna, loppuna, kokemuksena kaikkina ihmisinä tai eläiminä, mitä kuuluu tähän kokemukseen, vaikka tämä pöytä olisi siinä tapauksessa Jumala, niin
Tällä kertaa se tuntuu, että se ei olekaan ihan sillä tavalla, että Jumala on enemmänkin tällainen taustavoima, mikä vaikuttaa tuolla taustalla. Tavallaan elävä energia, se on meillä kaikissa hermostossa, mutta se ei, niin kuin, sillä ei ole tavallaan niin kuin tahtoa, että me niin kuin toimitaan sen kautta yhteistyössä. Osa tiedostaa sitä enemmän, osa vähemmän, mutta kaikki kuitenkin yhtä lailla elää sitä elämänsä yhteistyössä Jumalan kanssa. Sitten se kertoo myös, että tämä mun fyysinen minä, se on demoni. Mä oon demoni. Sitten se otti kiinni musta tälleen. Tuntui, että selkä ja niska katkei. Pääs mut ihan tollaseen ääriasentoon ja huus mulle, että sano sun nimi. Mä tiesin vastauksen saman tien, mutta mä en pystynyt sanoa sitä ääneen. Se syljetti mua niin paljon. Mä oon ollut aina kristinuskoa ja kaikkea tällaista vastaan. Ja mä huusin takaisin silleen, että haista vittu. Että minä en ala ketään palvomaan. Mä haluun säilyttää itteni. Haista sinä vittu. Mä en ole yhtään mitään. Mä oon sun kanssa tanssin. Mä en ala ketään palvomaan. Mä en menetä itteni kokonaan. Se on mun mielestä tekopyhä. Ei kun sano sun nimi. Se vääns musta kovemmin tälleen. Ja pakotti palvilleen. Huuset. Sanot vaan nyt sen nimen. Jonkun aikaa laitoin vastaan siinä, kunnes pääs suusta hiljaa ja epävarmasti yskiin. Jeesus. Jeesus. Ja mä aloin huomaa, että se Jeesuksen ääneen sanominen puhdisti todella paljon. Alkoi tuntua, että kaikki se tuska, kaikki ne neulat ja kaikki nämä, mitä oli aikaisemmin ollut, niin ne alkoi niin katoamaan kokonaan. Tuli tavallaan sellainen lupaus, että kun mä teen sen homman loppuun, niin mä pääsen niistä kivuista lopullisesti. Mä sanoin sitten muutaman kerran ääneen, että Jeesus, Jeesus, Jeesus. Mä aloin niin kuin tajumaan sitä nimeä eri tavalla. Mä ajattelin sen niin kuin elävänä henkäyksenä. Ja tajusin sen myös niin, että sillä itse nimellä ei ole mitään väliä, vaan sillä, että mulla on niin kova vastustus sitä nimeä kohtaan, että sen takia mun pitää sanoa se ääne, että jos mä haluaisin Jumalan pojasta käyttää jotain sellaista nimeä, mistä minä pidän, niin silloin sillä ei olisi sellaista puhdistavaa vaikutusta. Ja siinä mä sitten olin ja hoin Jeesuksen nimeä ja koko ajan se tuntui vähemmän pahalta. Jeesus on minussa. Mä yritin ymmärtää sitä ensin niin kuin egon kautta, että okei, että kyllä mä niin kuin ymmärrän, että mä en ole ainoa Jeesus tässä maailmassa. Mitä sä nyt yrität sanoa, että mä oon niin kuin käynyt nämä kelat läpi. Sitten se tavallaan sanoo vaan, että sun pitää vain ymmärtää se, että sä oot ihan oikeasti Jeesus. Että se on sinussa ja ei siinä ole mitään sen kummallisempaa. Ja täällä on Jeesuksia yhtä paljon kuin ihmisiäkin, ainakin potentiaalia. Mä totesin vaan, että näin mä se on aikaisemminkin ajatellut, en ole vaan pystynyt sitä ääneen sanomaan, koska kristiusko sun muut on vääristänyt se asia mun päässä ihan totaalisesti. Ja se, mitä mä lähdin herää tähän maailmaan, niin oli kaikkea muuta kuin kristillisten arvojen mukainen. Jostain syystä mua hävettää helvetisti käyttää nimeä Jeesus. Että eihän niin kuin oikeasti sillä ole mitään väliä. Ne on parhaat sanat, termit, mitä meille länkkäreille on annettu käyttää Jumalasta, Jumalan pojasta, nimeä Jeesus. Ei se pitäisi olla nyt sen kummallisempaa. Sen verran voin minäkin nyt nöyrtyä ja alkaa käyttää ihan rehdisti sanaa Jumala ja Jeesus. Että niin kuin, itse asiassa tuntuu ihan hyvältä. Jatku sellaista Jaakobipainia seuraava yö, että mä mietin, että miten elää mun elämää tästä lähin. Pitäisikö mun niinku hylätä itteni täysin ja alkaa tuolla nyt sitten jotain jeesustelemaan ja palvomaan Jumalaa ja niinku unohtaa itsensä täysin. Siihen en saanut enää vastausta. Se jäi niinku itselleni ratkottavaksi. Ja aamulla olin päätynyt siihen tulokseen, että mä saan elää mun elämää. Ihan niin kuin tykkään, mutta mä en saa kieltää Jumalaa. Mä en saa kieltää Jeesusta. Niissä nimissä on jotain todella puhdasta ja parantavaa. Ja
mä voin siinä Jeesuksen nimen lausumalla samalla tehdä sellaista pientä ekokuolemaa koko ajan. Ja tietenkin se, että elän tästä lähinkin parhaaksi katsomalla tavalla. Eihän mä mikään paha ihminen ole, enkä ikinä halun mitään kärsimystä kenellekään aiheuttaa, niin ei nyt siinä mielessä sitten ole mitään epäselvää, miten tätä elämää elää. Että jatketaan niin, että koetetaan voida mahdollisimman hyvin ja antaa jotain siinä samalla takaisin. Mutta oli kaikki puoli heittämällä haastavin trippi tähän asti. Ja se, että oli just sairastanut eturahastuledukseen, ei tehnyt sitä yhtään helpompaa. Ja kuitenkin mulla on edelleen, vaikka kuin hullulta voisi kuulostaa, niin vahva tarkoituksen tunne on ollut aina näissä kaikissa mun tekemisissä. Tämäkin, vaikka oli todella vaikea trippi, niin loppupeleissä mä sain siitä todella paljon. Ja nyt on sellainen fiilis, ettei toistaiseksi tarvitse trippailla. Et nyt otetaan aikaa integroitua ja toistaiseksi riittää. Riittää nyt nämä kokeilut näiden kanssa. Että horttonia voi hoitaa pienemmilläkin annoksilla, ettei tarvitse syödä sitä 4 tai 6. Kaikki puoli. Aikamoinen reissuja. Todellakin ymmärrän, että joku voi oikeasti menettää mielensä kokonaan, jos kokee jotain samanlaista. Että sehän on vaan niin kuin asenteesta kiinni, että jos sulla sienitripin tai happotripin aikana käy jotain samankaltaista, niin kikka on siinä, että sitä ei saa laittaa vastaan, vaan se pitää niin kuin sitä oikeasti käydä läpi. On se miten kauheata tahansa. Eli silloin ihan varmasti siitä selviää ja silloin se sua opettaa ja parantaa, mutta jos sä lähdet niin kuin ottaa trippi paetaksesi maailmasta ja sitten se laukaisee jotain tuollaisia kiduttavia juttuja niin kuin mulla, niin se pitäisi koskea läpi. Ja tällainen jakso tänään. Tähän loppuun mä haluan lisätä kirjoituksen, minkä mä kirjoitin 3 vuotta sitten joulua aattona. Ehkä enemmänkin muistutuksena itselleen. Mutta siinä oli jotain hyvin syvää. Se tuli silloin suoraan lähteestä sen enempää ajattelematta ja kuvasti hyvin sitä tilannetta, missä mä olin silloin.